Countdown to Christmas, everyone! Hyvää lähtölaskentaa jouluun kaikille! Are you feeling cold? Okay, I guess we have to fix that. So let's get moving a bit. Put your bodies into motion. Mulla on edelleen hiki. She still has a sweat, but I believe it's never too bad to move and exercise a bit more. So Nyt mennään, hei. let's dance. Okay. Teette vaan perässä. Ja sitten liikutaan. Lämpöä takaisin lihaksi. Hyvä. I could be a drummer. Or I couldn't, actually. And you can follow us. We're gonna do some moves here. Eli voitte seurata meitä ja meidän liikkeitä. Kohta lähdetään. Lähteekö vielä? Nyt mennä. Kohta lähdetään. No milloin? Go. Right now. Joo, hyvin menee. Yeah. Oh, that's good. Can't see a thing. Turn around. Ai ympäri. Okei. Toiseen suuntaan. Mihin suuntaan? And let's jump. Woo. Mitä? Yeah. Ai hypitä. Yes. Hyvä, hyvä. Käsiä yhteen. Clap your hands. Julius, are they doing well? I can't see. You're doing great. Mennäänkö teillä hyvin? Joo. Hyvä. Ja sitten, mitä ikinä haluatte tehdä? Now you can choose your own moves. Just move around. I like your moves. Great. Woo! Do you feel good? Tuntuuko hyvältä? Hyvä. Oh man. Vanilla the Elf, everyone. Vanilja tonttu. And Julius Chavez. Oi. Oh, thank you, thank you. I need a moment. Oh, yeah, we're gonna take a breath here. No. Oh. And hello everybody, etenkin siellä kotikatsomoissa. Terveiset täältä Joulupukin kotikaupungista. Greetings from the official hometown of Santa Claus, which is... Rovaniemi! Oh, I didn't quite hear that. Let's try a bit more. Vielä vähän kovempaa. 1, 2, 3. Rovaniemi! Wow. Oh yeah, I like that. Kuulostipa hyvältä. Oh, yes, greetings from Rovaniemi, the Arctic Circle. Terveiset täältä napapiiriltä Joulupukin Pajakylästä, johon olemme jälleen kokoontuneet juhlimaan perinteistä lähtölaskenta jouluun tapahtumaa. Here we are in Santa Claus Village, and this is the traditional Countdown to Christmas event. And you know what it means? Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Enää 60 päivää jouluun! It's only 60 days until Christmas! I love it! Do you love it? Oh yes. Today is a particularly good day to celebrate. And Santa himself encourages us all to get into the spirit of Christmas all year round. And that's what we do here in Rovaniemi. Yes. Niin, täällä Joulupukin kotikaupungissa me fiilistellään joulua joka päivä. In Rovaniemi, it's Christmas Day every day. And soon we will have Santa Claus himself here on stage, and then the Finnish DJ legend Darude will get us all dancing together. Ja kohta saammekin Joulupukin itsensä tänne lavalle, ja sitten suomalainen DJ-legenda Darude tanssittaa meitä. Mutta ennen sitä, but before that, a few words about good deeds. Muutama sana hyvistä teoista. Dear Christmas people, rakkaat jouluihmiset. Joulun taika muodostuu ilosta ja rakkaudesta, mutta myös kaikista niistä hyvistä teoista, joita teemme toinen toisillemme. The Christmas spirit is all about joy and love, but also about the beautiful and good gestures we do to each other.
Jokainen meistä voi auttaa ja tehdä hyvää. Pienet arjen teot ratkaisevat ja ne luovat hyvää ympärilleen. Me täällä Rovaniemellä haluamme auttaa erityisesti kaikkia maailman lapsia. Ja kiitämme pitkäaikaista kumppaniamme UNICEF Suomea heidän tärkeästä työstään. Each of us can help and do good. Small everyday actions can make a big difference and create well-being around us. We, the residents of Rovaniemi and Santa Claus Village, want to help the children all around the world, and we thank our long-term partner UNICEF Finland for their important work. This year, the city of Rovaniemi and Visit Rovaniemi are supporting the work of UNICEF Finland with a traditional donation. Tänäkin vuonna me rovaniemeläiset, Rovaniemen kaupunki ja Visit Rovaniemi, tuemme UNICEF Suomen toimintaa perinteisellä lahjoituksella. Kiitos UNICEF Suomi, thank you UNICEF Finland, thank you citizens of Rovaniemi. Kiitos rakkaat rovaniemeläiset. And thank you, Julius Chavez. Kiitos Julius. And thank you, Vanilla. Onko nyt on aika? Mikä? Onko nyt se aika? Mikä? Is this the moment? Mikä aika? No, what moment? You know. Kyllä sä tiedät, mistä I don't. Do you know what moment it is? No se hetkikö? No niin, no, mutta tietenkin. Sinähän voit mennä hakemaan Ai hänet. niin? Yes, you can go and get him. Sir, yes sir! So you know who she's talking about? Tiedätte, kenestä on kyse? Taas mennään. I wasn't sure what I heard. Mitä siellä? Let's bid louder. Who are you expecting? Oh yes, yes. Let's say it once again, all together, kaikki yhteen ääneen. 1, 2, 3. And one more time with your own language. 1, 2, 3. Okay. It wasn't enough. It wasn't enough. Now we also have to clap our hands. Let's clap our hands. So 1, 2, 3. Santa, Santa, Santa. Joulupukki, joulupukki. Santa, Santa, Santa. Okay, something's happening. Jotain tapahtuu täällä. Here we go. No niin, hyvät ystäväni, kutittavan kivaa ja lokosan lepposaa lokakuun iltaa teille kaikille. Onpahan upea saada teidät vieraisille tänne napapiirille. Upea jakaa tämä ilta joulun ystävien kanssa. My dear friends, a merrily magical and pleasantly cozy October evening to you all. How wonderful it is to have so many guests here at the Arctic Circle. Such a pleasure to share this evening with fellow friends of Christmas time. Mutta mitäs teille kuuluu? Onko teillä kaikilla ollut mukava ilta ja viikko? And ladies and gentlemen, have you all had a splendid day and week so far? Oh,
And guess what is the most splendid thing in the whole world to us elves? Well, Christmas of course. Tiedättekö te, mikä on meidän tonttujen mielestä maailman mukavin asia? No, joulu. Ja tykkäättekö sitä joulusta? Do you like Christmas? Ja aikooko täällä kukaan olla silleen ihan pikkusen kiltisti sinne jouluun asti? Who is going to be just a little bit good right up to Christmas? And do we have anyone here who will try to be super good for the rest of the year? Joo, eli onko täällä sellaisia, jotka aikoo olla näin mahdottoman kiltisti jouluun saakka? No ihan selvästi kaikki. Näyttää siltä, että meillä on kaikki valmista joulun tulla. Thank you very much, my dear friends. Everything appears to be ready for Christmas to arrive. Whoa. Hold your reindeer, Santa. Not just yet, because we have got some very lovely and rather exciting questions. Eli joulupukki ei vielä mihinkään. Meille on tullut kivoja ja jännittäviä kysymyksiä. Tällaiset tosi monet meidän pienemmistä ystävistä haluaisi tietää, että voiko tontuksi alkaa? Ja jos voi, niin miten? Ahaa, no mutta Herttinen sentään tottahan toki. Kuka tahansa, joka haluaa, voi alkaa tontuksi. Mutta tonttuna olemassa on 3 tuiki tärkeää juttua. Ensinnäkin on hyvä pitää huolta ja olla kaverina kaikille itseään pienemmille. Ja toiseksi pitää muistaa kuunnella, mitä vanhemmat sanovat ja pyytävät. Ja vielä tonttuina olemissa on tärkeää leikkiä paljon ja pitää hauskaa. Ihan niin kuin meidän tontut tekevät täällä vuoden ympäri. Oi mahtavaa! Toivottavasti me saadaan mahdottomasti paljon uusia tonttuja. So Santa, the question is, our smaller friends have been wondering if you can become an elf. And if you can, how? Well, of course, if anyone wants to be an elf, it's possible to become an elf, but there are 3 very important things to remember. First of all, you should take care of and be a friend everyone who is smaller than you. And secondly, it's important to listen to your parents if what do they say and ask. And finally, being an elf means that you should play and have lots of fun. Just like the elves here used to do throughout the year. Oh, how marvelous! I hope we get a lot of new elves. Well, Santa, right, now comes another tough question. How old are you? And Santa, no funny answers about how much birthday cake you have eaten or being as old as the mountains. Just straight, honest answer. How old are you? Well? All right then. Now I will reveal to you one of the biggest secrets about Christmas. My date of birth can be found on my reindeer driver's license, where it reads a long time ago. Oh, Santa! No niin, olkaapa nyt sitten tarkkana, koska tämä seuraava kysymys kuuluu, että joulupukki, kuinka vanha sinä olet? Ei vänkyröitä vastauksia synttärikakun syömisestä tai vuoren ikäisenä olemisesta, vaan ihan suoraan ja rehellisesti. Kuinka vanha sinä olet? No hyvä on. Kai minä voin sen teille paljastaa tänä iltana. On nimittäin olemassa yksi juttu, josta selviää minun ikä ihan tarkalleen, ja sehän on minun poroajokortti. Ja siinä lukee syntymäajan kohdalla, että hurjan kauan sitten. Höst. Voi joulupukki.
Tähän me vielä palataan, mutta nyt jatketaan. Eli seuraava kysymys. Lapset on joulun sankareita ja rakastaa jouluaikaa yli kaiken. Mutta entäpä sitten isommat ihmiset? Mitä joulu voisi antaa heille? Joulu on upea juhla, joka tulee meille perintönä todella kaukaa historiasta. Ajat ja tavat muuttuvat, mutta tiedättekö mikä yhdistää tämän ajan joulun ja muinaisen talvipäivän seisauksen, jota juhlittiin jo tuhansia vuosia sitten? Vastaus on yhdessäolo. Kautta aikojen joulu on saanut yhteen perheitä ja ystäviä, kyliä ja kaupunkeja, kansakuntia ja ihmisiä yli rajojen. Ystävyys, lasten huomioiminen ja rauhan tahto ovat aina antaneet joululle sen kauneimman ja kestävimmän sisällön. Yhdessäolo on lahja, jota me kaikki voimme antaa ja saada. Voi kiitos, joulupukki. Tuo on aivan totta. Santa, children are the heroes of Christmas and they love Christmas time more than anything. But what about the grown-ups? What could Christmas give to them? Christmas is a wonderful celebration that comes from a time way back in history. Times and habits change, but do you know what connects today's Christmas with the ancient midwinter festival celebrated thousands of years ago? The answer is togetherness. Throughout the ages, Christmas has brought together families and friends without boundaries and borders. Friendship, caring for children, and embracing peace have always given Christmas its most beautiful and long-lasting meaning. Thank you, Santa. That is so true. Nyt sitten vielä viimeinen kysymys. The last question. Viimeinen kysymys. What is your Christmas wish for this year? Thank you. This Christmas, I wish that remember we have one world, one shared home. I wish that as the highlight of the year draws near, we might take a moment to think how Christmas could bring us closer to each another. How we could live and flourish together. Paljon kiitoksia, joulupukki. Viimeinen kysymys. Mikä on tänä vuonna sinun joulutoiveesi? Tänä vuonna minä toivon meidän muistavan sen, että meillä on yksi maailma, yksi yhteinen koti. Minä toivon, että joulun lähestyessä meillä olisi tuokioaikaa miettiä ja pohtia, miten joulu voisi tuoda meidät lähemmäksi toisiamme, miten me voisimme elää ja kukoistaa yhdessä. Hyvät ystäväni, on aika siirtyä joulun satumaiseen maailmaan. Yhdessä teidän kanssanne minulla on ilo ja kunnia julistaa joulu 2025 avatuksi täällä Rovaniemellä, Lapissa, Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Toivon sydämestäni teille kaikille oikein hyvää ja rauhaisaa joulun aikaa. My dear friends, now it is time to enter the wondrous fairy tale world of Christmas. It is my great pleasure and honor to share this moment with you in proclaiming Christmas 2025 well and truly open in Rovaniemi, Lapland, Finland, and throughout the world. With all my heart, I wish each and every one of you a very happy and Merry Christmas. Yay!
Da, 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 da. Yeah, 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 yeah. Da, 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 da. Du, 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 du. Da, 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 da. Ja siinä meillä on maailmankuulu Voi! DJ-legenda, world class DJ legend, Darude Darude!